Kammo, sisään. Kammo sisään. Tää on herkkyy ja... Aini nosta! Onks evää? Eiks se mukana? Ota vaan. Onks Viljon lisää? Hei Hermon, tuu tänne samalle. Kammo, mennään, tiiviks vaan! Ja lähelle Make! Hyvä Make! Hyvä Kammo! Pistä vaan ahtaaks Make! Mene! Ei se mitään haittaa. Tää on vähän isommilla näitä. Toinen puoli! Pidä meillä! Eetu, puhu! Heikki kattoo! Hyvä oli! Jatka vaan Kammo! Tuu Kammo apuu! Jatka vaan! Hyvä! Oliko? Hei lähelle! Näin! Iske uudestaan! Okei, hei! Käännä jo! Katse peli! On valmiina! Tavallisesti vaikka ei oo ketään siinä, niin Kammo, just näin, nyt siihen tuli. Jes, ja yksi meille! Ja rauhoita! Näin, ja sit ei taas pelattavaksi. Eetu puhe! Hyvä Sepu! Antsa pyydä! Hyvä peli oli jätkät! Hei käänny! Oli paitsio, tuomari pihelsi. Hei käänny jo! Sama rockero! Kerkistä laittaa. Noniin, sit hei. Ota vaan hörppyy ja... Jatka vaan Sebu! Ei mitään, Make! Nyt voit ottaa vähän sisään, vähän Aini! Vähän lähemmäs Eetua! Make tiedosta, että täällä on 2. Ja mennään rock'n'roll! Eki, yritä pysyä pystyssä, hei! Jatka! Vielä Veeti! Ja käänny jo! Katse peli! Oota Veeti, mahti! Oota, että muut pääsee mukaan! Elmo ja Juha ei jäänyt makaamaan sinne alas! Elmeri! Ota leveys! Hei valmiina! Anton kanssa, ota leveys! Tekstaan oma paikka keskemmälle tiiviin! Just näin, ja Eetu! Aini, tee tilaa! Veeti, kato missä se pitää olla! Hyvä oli! Jatka vaan! Jatka! Valve! Liikuta Peetu, liikuta! Ja nosta eteenpäin! Mennään! Ei pistä nyt jalkaa liikkeelle! Jes, omille! Make! Hyvä Make liike! Vielä jatka Kammo! Pallavaa! Hyvä oli Sebu, aivan mahtavaa! Hei! Eki, ota! Aini, tee tilaa! Näin! Make, pyydä! Hyvä, loistavaa! Saat Make mennä! Jes! Ei haittaa Make, käänny jo! Kammo! Makeeko saa pallon?
Jos se on tässä välikaistalla, niin silloin ota ihan leveä. Jouko, saa piettyä helpommin pallo. Make, ota sisään. Ota sisään. Reilusti. Just näin, hyvä! Jahdataan, jahdataan! No, välillä jännittää. Minultakin jännittää. Silloin minulle tulee aina paha olo tai haututus. Kato, laita! Kato juoksuu! Yes! Hei, pelaa vaan, pelaa vaan! Joo, Peetu ylös. Mene tonne puoleen kenttä, Peetu! Ei enää! Loistavaa! Jatka, Kammo! Hyvä Eetu, hyvä Kammo, Max! Loistavaa hei äijät! Valmiina! Mennään! Hyvä Eki! Antsa, ota sinne päin reilusti! Yes! Leveys, hei sininen! Aini, ota pohja, ota reilusti pohja! Jes, hyvä! Ja Make rauhoita. Oottele siinä. Ota diagonaali vaan. Näin, oottele vaan. Aini, tarjoa apua! Mene! Nyt on, mennään Kammo, aina mennään! Jes! Eteen, Ja mene vaan! Ja maalille! Sebu maalille! Karille vaan! Suojaa! On! Ei käänny, ei käännykään! Ei sieltä! Ei mitään Kammo, hei! Tuu Kammo! Make voi jää vähän! Kammo reilusti! Kammo, tuu reilusti! Ota Make paikka! Jes! Näin, jahtaa! Jes! Ei mitään! Max pelattavaksi! Kärkivän paikalla, ei kukaan ajata. Ja helppo! Aini pyydä! Jes ja Make tee tilaa! Aini käänny vaan rohkeasti eteenpäin! Vähän ylös, meni eteenpäin. Kato Antsa! Ja tarjoa Aini! Voidaan mennä aina välillä isommallakin mukana. Ei mitään, sinne vaan! Hyvä oli Make! Pantsuu Make! Hei! Leva, Eki, Antsa! Leva, Eki, Antsa! Yrittäkää pitää vähän enemmän ja sit murtavaa, lähempää. Tulee liian kaukaa, vähän vaikeeta. Eetu, huolehi ettei Aini mene liikaa. Hyvä Aini! Hyvä oli! Käänny jo! Valmiina jahtaamaan! Ensi kerralla menet sitten katsaa. Juokset paljon, tee liikkeitä, puolusta räväkästi. Tee liikkeitä, ne pelaa. Hei, rock and roll päälle! Tai sitten Elmo! Toinen pudottaa tulee pääperättylästä jotakin. Tällä tehty itselle vaikee. Eki, anna palaa vaan! Just näin, jahtaa, Kammo!
Kova. Ja liikuta! Paikkaa. Just näin, liikuta helpolla! Make, oota. Jees, hyvä Make! Vielä vaan Make, vielä vaan! Jees, hyvä! Ja rauhoita! Kato juoksuu! No niin, ei mitään, hyvä oli! Ja Eetu rauha, Aini, ja Tarjo! Oleta vaan etu lähemmän. Just näin, Make, pyydä! Hyvä oli taas! Just näin Make, nyt sisään hetkeksi. Hyvä Eki! Leva! Loistavasti jäit siihen cutbackille, just siihen. Nyt vaan kovaa huutoko ennen kuin se saa sen. Pitää mennä pallolle, jos tulee sinne. Just näin, Lukki, saat mennä! Aini tiivistää etupäin vähän! Loistavaa äijät! Just näin Make, saat rallata sitä laitaa. Pyö kammoa vähän sisään. Tereillä sininen! Vielä P, tutu takaisin! Hyvä Antsa! Make, just näin. Anna se vaihtoehto uudestaan. Siellä jaksat ja pystyt. Uskot, että se tulee, sit se oot kohta läpi. Nyt kammo ihan vähän tänne vasen. Nyt ryhmä vasen! Oi mitään, Leva! Valmiina, Leva! Ei paija sisään! Antto, mennä tuonne halvesta. Ode! Kato tän! Jatka! Aivan mahtava hyökkäys oli! Vetotti! Ei tuu Make. Suojaa, että pääsee mun tukaa! Antto leveys! Ja kammo nyt, tuu! Just näin, rock and roll! Loistavaa Antsa! Vielä jättä liikaa! Ja Aini, tee tilaa! Noin, just näin. Silloin pitää tehdä pohjalle tilaa, että pystyy helppo syötö antaa. Ja rock and roll! Yhdessä! Yes, liikuta! Ei, nyt päästetään! Vielä jatka! Ja kammo rauhoita! Vie pallo pois täältä ahtaasta! Nopeemmin Eetu! Hyvä katso Peetu! Okei, nyt kuuntele linjaa. Elmo, Juho, Lahti ja Elmeri. Jos ne pitää palloa tässä puolessa kentästä, ne nostatte tähän sen linjan. Te ette jää tonne makaamaan. Eikö? Elmo, ohjaa siellä. Sun pitää tulla tähän ja muutkin tulee. Eikö? No niin, kiitos. Joudutte muuten juoksemaan ihan turhaa. Okei. No. Pallo.
Kammo, pyydä! Jatka! Loistavaa, Eki! No, ei mitään, hei! Just näin, Eki, odota, pidä! Kammo, loistavaa, käänny jo! Pelaat töihin. Make, sisään! Ei noin kipeillä, että pitää kentällä. Ai. Leva! Nyt vaan määrätietoisesti siinä. Syötä pallo maaliin. Jaako, määrätietoisesti. Ei, se menee. No hei, mennään lyhyellä päivän kohteeseen ollenkaan. Voi pelata, Elmolle pelaat. Apui keskelle! Hei, vaihtopelaajat. Kaikki liikkeelle. Hop. Kuleta vaan lähemmäs! Ja jatka, Make, jatka! Hyvä oli, Make, hyvä Kammo! Aini. Just näin. Make, aivan mahtava liike, just noita. Pallo ottaa oikein puoleen, Onni vähän vasentaa. Hyvä. Eikö? Tiputa koko ryhmä! Ei vaan päälle, pressi. Ei mitään, uusi tilanne. Tää oli, Kammo, tee tilaa! Jees! Ei keskellä mielellään. Ja helppo! Hyvä! Pidä pallohallinta! Okei! Ei mitään, Eki, just näin! Rohkeutta vaan sinne! Tuolla on tarjolla oikein Onni tarjoaa pelatusta, tänne ja Alves tarjoaa. Se ei tapahdu halua miettiä suoralla jalalla. Just näin, Antsa, puolita se! Ei tarvi mennä Ei tarvi mennä ihan ihoon! Ja ylhäältä! Leva, jatka! Kipeä. Vissiin. Mitä se on? Vissiin. Mistä? Kipeä. Just näin, jatka! Anton, Allekin voi pelaa! Siitä vaan! Hyvä Sepu, hyvä Lukki! Hyvä Veeti! Kaksi kopis. Enemmän liikkeelle! Eikö tuo? Pojat! Pitää keskittyä tiivinä ja päästetään aivan vapaasti siitä. Kenen mies? Meidän pitäisi saada ensin pallo tonne alueelle. No niin, nyt tulee, ketkä on niin.
Lähdetään vuorta puolta. Onko se siellä? Kovin syvää. Ei mitään hätää. Jos Taamo, nyt sinne väliin! Nyt sinne väliin! Jees! Käänny vaan. Ja Make uudestaan, tarjoa uudestaan. No hyvä. Ja Aini, nyt siihen keskipisteelle. Näin siihen. Jatka Make! Jatka! Mahtavaa! Kantsuu hei Make! Aini! Aini! Nyt tuu tähän! Nyt tuu tähän! Rajaa, melkein rajaa! Näin! Eetu! Just näin! Jees, ja nyt palaat saa! Palaa! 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 Joo. Akseli. Sami eväästä kyllä päässyt. Voidaanko vaihtaa, hei? Toi ei ollut ihan varma, että mistä. Tuomari. Voidaanko vaihtaa? Joo. Noniin. Kyllä, lyhyt kenttä, vasta vaihtaa. Mikä on? Nopeat päikkäreillä, otetaan paremmin tahtoa. Joo. Ahto, jos on hyvä, niin sit iltapäivällä 6. Pepo! Ja tuolla niin tuttavaa näin ja vauhti nyt. Menkää ylemmäs. Tule pitkä. Jees, Vielä pelaa kovaa, hei, pelaa! Estene Anton! Joo, vielä! Okei, tehdään heppoja vaihtoi. Lukki, tuu huilaa. Sebu, tuu huilaa. Kuva huilaa. Yes. Aini, tuu huilaa. Ekki, tuu huilaa. Joo. Tule vaan. Hei. Come on. Voiko vaihtaa? Yes. Joo, Aina. Liivi siitä. Hei, tulkaa tänne näin. Käydään jo läpi toiset puolella ja alunta tapaa. Eli mukki menee toiset puolella alkuun. Onko sulla vesipuu? Neki? Ei oo vesipuu. Vähitellen se kärsittää. Aleksilla. Ei oo SM, oleta vaan! Toisen puolen alkuun. Laitan sitten vähän paperia. Yes! Yes! Käsillinen! Vielä jatko, hei! Niin,
Nostetaan vaan! Juho! Juho kato 11! Mene vaan nosta Elmu mukaan sinne hyökkäykseen! Juho kastoo sen! Hei, rock and roll! Rock and roll! Mennä! Yes! Tuuva, tee liike, tuuva, tee! Herman, mene vaan! Hyvä oli Tuuva! Jatko! Anton tänne nyt! No niin ja Herman, tee tilaa! Ottakaa vähän herkkiä. Ja just näin Herman, mennään! Jatka vaan! Ja tarjoa Aleksi, vähän lähemmäs. Jees, ja käänny jo! Jees, ja Make, tarjoa jalka. Hyvä. Kato Make! Hyvä. Täysin vaan! Eetu! Viljo lähemmäs! Ei mitään, käänny jo! Hei, rock and roll! Make, se oli yksi tilanne. Jatka vaan, älä anna sen vaikuttaa, se oli yksi vaan. Jes, peli jatkuu. Ja Aleksi lähemmäs Eetua. Sanoiko? Ja jos näin Aleksi, tarjoa vähän alemmas. Näin ja pyydä. Tarmo, kova syöttö, kova. Yes, ja. Hyvä. Antto peittää syöttö! Yes, ja helppo. Hei, Aleksi, keskelle. Linja tänne! Tänne näin! Max, jää siihen. Latte nosta ylemmäs! Ja tässä maitsi on se kaveri! Ja nyt missä tilaa? Kova! Kuljetaan ylemmäs! Kuljetaan! Paikka on ja vähän! Aleksi, rohkeasti vaan! Rohkeasti Aleksi! Vähän kuljettaa kohti! Tuva! Eetu, Keskelle tuu päin! Esa! Loistavaa! Ja prässi! Max! Noin! Puhe pojat, jos menee 2 samaa palloa! Mahtavaa, Kammo tarjoaa laita! Hyvä! Herman maalille! Just näin, liikkeet vaan maalille! Pidä pelittää! Painetaan pitkin vaan ylös, noin! Vielä Antti siihen! Alves! Ja pyy Aleksi! Yes, hyvä! Hyvä Viljo! Just näin, pidetään leveys! Aleksi, tiputa vähän keskeen! Eetu, huolehi ettei Aleksi lähde karkuun! Eetu, teidän väli on tärkeä! Hei pojat, hei! Vitoinen puoli aikaa, reilu vitoinen pelataan kunnolla nyt loppuun! Nyt pääsee huilaan hetkeen! Voidaan pitää tää puoleen loppuun! Euka ylellä vaan! Ja pöllä!
Herman ja Kammo vähän sisään ja sit lähdetään sisäänpäin. Tuu sisäänpäin. Tuu reilusti sisäänpäin. Sit mennään. Tekee mitään hyötyä. Mukaan sinne! Ei nostaa vähän! Jes, hyvä. Jes, ja tarjoa Aleksi ja läppe piiloon. Tarjoa vaihtoehto. Ja Make, pyydä. Make, äkki, jeesa. Hyvä. Ja Aleksi palaa oma. Oho. Ei mitään. Nyt Aleksi, ota reilusti pohjaa. Ota vaan reilusti. No ei mitään, iske! Näin. Hyvä Viljo. Herman, tee tuki. Loistavaa Viljo. Bekir, puhuta keskikentälle! Hyvä Herman, tarjoa apu Viljo! Jes! Aleksi taas liian kaukana Eetusta! Max, jää vähän, tarjoa! Hyvä, ja tarjoa Make reuna leveä, ihan leveä. Max, jää! Hyvä Tuuva! Aleksi leveä! Ja nyt. Nopeammin Aleksi, nopeammin. Oho. Hyvä Atsa. Katse ylemmäs! Nostaa mukaan! Liikuta! Hyvä Leva. Tuokseni! Ei mitään, hei! Kannusta! Ei mitään! Aleksi, jää siihen! Nopea Aleksi! Yes. Oho. Make, tarjoa jalka. Kato Max! Käännä vaan, lähde tuskaan! Hienoa. Otetaanko lyhyt vai pitkä tauko? Vähän lyhyt. Ottaa paremman paalan. Tauko. Kiitos. Onko hyvä? Joo. Eiköhän se oo. 5 minuuttia. Joo. Tullaan hei, otetaan hörpyset. Okei, hei, mennään isoon. Otetaan hörpysetkin. Eki, ei tarvi noin pitkään. Haastava Aleksi ja Aini vähän tiputa siihen keskeenpäin. Viljo kans sinne keskeenpäin vähän. Tiputa vähän. Ei niin, että se valmiin. Rysty sitä. Ode! Ai. Käytät siitä. Joo, laita makeen. Sinne mennään! Kierretään!
Aini, ota riittävästi tilaa sinne. Siihen Peetu iskee! Hyvä oli Aini. On vielä! Hyvä ja helppo. Hyvä ja ota leveä Herman, ota ihan leveä. Yes, jatka Vilja. Vielä meillä. Ei tuu kolmesta, hei! Me vaan. Herman, nyt jää Viljo paikka. Ja sit tuohon se tuo. Hyvä oli. Just näin Herman. Rohkeet vaan. Viljo varmasti nousee. Mekin nostaa! Oot ylempänä! Ota vähän sisäänpäin. Ihan vähän sisäänpäin. Näin. Se kerkeet, siellä näet on 28, eiks niin? Se kerkeet sinne, jos sinne lähdetään pelaamaan. Nyt Ota selkeä! vähän sisäänpäin. Ja liiku sinne päin! Sinne päin! Jees! Paljon parempi oo! Ja tiputa! Katse palloa, hei! Herman, nyt taas sinne sisäänpäin. Just sinne vähän tuuvaa kohti. Vähän tuuvaa kohti. Näin. Siinä just näin. Sinä näet sen viereisen. Siis mekin tänne seisoo vaan näin, toveri tuli tänne. Ja me... Tee vaan Tuuva, tee vaan! Teki tällainen. Vava. Kuti. Älä nyt Lukkio, vedä! Vedä! Sää! Siitä Antonille. Okei! Jees! Hyvä Heikki, just näin! Jatka! Pää ylös! Heikki alapuoli, niin täysin alapuoli! Näin, hyvä! Yes. Vielä Peetu, jatka, pressu vaan! Yes. Näin, pidä pallo vähän. Tee Aleksi tilaa itelles. Tee vähän tilaa. Hienoa äijät! Loistava hyökkäys oli. Ja sinne päin. Peetu, alenna sinne! Me tonne päin! Se oli Peetu. Tuomari se kiroili! Varrota miten teki. Nostaa! Tarmo puhuu. Nosta nyt! Ja Aini, käänny jo. Hyvä. Ja just näin Aini, sinne päin tuki. Vilja laidassa vapaana. Toinen puoli pelaa! Aleksi just näin, sieltä kautta, sitä kautta haet sen. Hei rauhoittaa! Ei oo ihan 14. Nyt mennään nopeesti! Vielä Peetu! Katu torjunnassa se kyllä. Se teki valmiina Tikinen! Mitä se teki sieltä? Ja valmiiksi! Hyvä Tarmo! Ei Tatu, nyt hoida, jako! Kaikki oma pelaaja! Ei. Tuuva, nosta, perä! Tuu mukaan, Make! Mene pois! Läpi! Just näin! Mikä? Hei! Mikä oli?
Niin, mutta hei, tuomari hei, ne meni samaan palloon, ne kohtas siinä. No niin, hei valmiina! Make! Tuu sisään vähän! Ei tuu mitään muuta kuin iso haini, tipputa reilusti! Ei on, Herman! Jes, yli tulee, mene Akki, mene! Nosta mukaan! Jää vaan Lukki sinne, älä mene mihinkään. Jää vaan siitä. Jää vaan, ei tarvi puolustaa sitä pelaajaa. Mene vaikka vähän karkuun siitä. Mene siinä just sinne toiselle puolelle. Nopeammin! Jatka Eki, jatka juoksu! Katso Tuuvaa! Ei mitään, oli hyvä! Loistava tilanteen vaihto Eki ja Lukki, just näin! Tipuu Sebu, mennään! Olli Joona, Arttu Rajo. Tuuvan! Lukki, pystyykö? Yes, Lukki laittaa. No, kyllä. No oli se nyt enemmän siellä. Yeah, no. Hieno Lukki! Ei mitään, ne hyvin olit mukana! No niin, hei. Nyt Antsa, Eki, Tuuva, vähän enemmän pallonhallintaa. Pidetään vähän enemmän, liikutellaan puolen toiselle, odotetaan, että kaveri nostaa. Jatka, Herman, me täysin. Helpoo, hyvä, liikutaan! Liikutaan, kato missä on! Ainakaan siellä on! Lukki pohjaan! Tarjo Viljo! Hyvä Lukki! Mietikö syöttärätet? Tullut punne. Kaverille ehkä kuulet. Jees, ja Make, just näin! Jees, hyvä jätkät, pidetään siellä! Jees! Tarjoa Make! Ja missä tilaa? Ei mun mielestä. Jees, ja Viljo, käänny jo! Tarmo, kovaa! Noin! Nyt tarjoa Herman, Hermona! Hyvä, ja jatka Tuuva! Loistavaa! Vielä! Mennään! Mene Akkoon, pallo mukaan, hei! No niin, hei! Se on vihelletty, seuraava tilanne. Pelataan. Sebu, onks kaikki hyvin? Pystyykö? Yes. Ei oo läheltä, Anni. Oisko Annin paikka kuitenkin? Mitä? Hei, tuomari!
Tuomari! Tuomari! Tuomari! Että se voi antaa tosta keltaista korttia! Mitä ihme? Älkää työ nyt, hei. Tuomari, että se voi tosta antaa keltaista korttia, jos se pallo meni sinne. Ei sen tarvi antaa sitä palloa tänne näin. Ei oo sellaista sääntökirjassa. Ei hänen tarvitse antaa, se on vastustajan joukkueen otettava pallo. Sellaista ei oo sääntökirjassa. Jumalauta. Ei se on, se ei syötä. Onks keltainen vai ei? Ei hän voi pakottaa ketään antamaan palloa. No niin, hei, keskittykää työssä. Se oli se toinen. Ei mitään. Siitä on hyvä. Hei! Ei lasketa nyt! Hei! Sininen! Lasketa nosta siinä ylhäällä pakkaa! Paljon hyvä. Ihaksineen vaan! Rauha! Rauha! Leva maali! Hieno lukki! Hyvä Lokki! Hyvä Aini! Aini! Ja toi ei ollut minkään arvon. Ei tollasia pitäisi laittaa täällä. Ei mitään Sininen pelataan! Saadaan paikkoja kyllä! Toi oli joku jumalauta nöyry. Toi oli joku helvetin nöyry. Ei tolles kortteja vittu voi antaa. Toi oli oikeesti nöyry. Toi en ymmärrä saatana. Aikuiset miehet tänne tälleen pelleen. Jatka vaan Viljo! Sevu! Jatka tulla! Mene vaan Herman maalille! Mene maalille! Okei tuomari, jos me huudan, niin silloin jatka sitä linjaa, äläkä jätä tollasia viheltämään. Joo. Tuossa oli aivan selvä rikke. Alustava siinä ihan vieressä. Okei. Mä saanut rikettä. Joo, selvä. Voidaan kommunikoida tänne. Okei. Keskustellaan pelin jälkeen. Se käy ihan. Tee tilaa! Herman tarjoa apu! Viljo, pyydä! Aini kovaa, näin! Peitä Akseli, keskity peitää! Ei, pelaa loppuun! Pelaa loppuun! Hyvä veskari! Hyvä maalivahti, loistava suoritus! Hyvä maalivahti! Liikuta Peetu, hei! Peetu ylös vaan! Jatka Herman, nyt mene täysin! Jes, jatka vaan! Hyvä Herman! Hyvä Herman! Niin paljon tän. Joo.
Kammo! Kammo! Näin! Eetu! Okei, otetaan vaihto, Peetu! Peetu vaihto! Mene siihen laitehyökkäykseen, mikä se onka vasen. Niin, Alvekin pistää täpöille. Mihin? Keskellä. Ei mitään, meidän ihankin piltuu nää. Kympismainen. Okevaa yhdessä. Hyvä veto oli. Meni kuitenkin tuolta juureen. Jatka vaan Herman! Just näin, paine! Hyvä Herman! Loistavaa, hyvä tuuva Herman! Vielä! Hyvä! Tökkää läpi. Hyvä Heikki! Niin, ei ruveta juhlimaan. Vähän pitää kunnioittaa vaan. Hyvä Sebu! Hyvä liike! Jatka Make! Mennään loppuun asti rallaa! Mene Sebu! Hieno äijä! Otetaan vaihto. Sininen hei! Pelataan loppuun asti! Otetaan vaihto! Ihan sama mikä Antsa! tilanne, niin nyt ei lopeteta Antsa! pelaamista! Make! Herman, tuilla. Liivit. Takkii liiviä päälle. Hyvä. Herman. Jatketaan vaan! Jätä sen! No just näin, sen takia me mennään vähän keskispaikkaan niin kuin Jos nyt toi 15 toi. nyt on vapaa, niin ei tarvi silloin antaa. Sitten sen jälkeen kaikki muiden kaverat. Vaitsio hei! Vaitsio on! Tuomari! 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 Okei, tehdään hei, tila nostetaan ylemmäs, nostetaan, jätä Elmolle pallo! Nosta ja kaveri samaan läjää tänne! Laita Make Tuo ihan levällä! Tuolla vähän kipeä. Sano mihin laitaan! Ei kukaan tiedä nyt! No niin, sit mennään vasemmalle! Ja nosta! Nosta! Nosta koko ryhmä! No niin, rauhoitutaan! Jes! Ei tarvii antaa. Keltainen on hyvä. Hyvä on! Keltainen on hyvä! No varmaan. Tukki koklaa! Kammo, tuu tohon keskelle. Kakkospallot siitä, jos... Painitaan Aleksi, nosta vaan! Tää on ihan hyvä, Sebu jäi! Me vaan. Hyvä veskari! Hyvä maalivahti Olli! Tiputa Eetu nyt, jos jotain Tuuvako, Eki on kaukana. Mennään Antto, mennään vaan! Tee tilaa! Pojat, miksi kävellään? Ei mitään! Nyt nopeasti sinne pohjaan! Nopeasti!
Aili on hieno. No niin, ja pelattavaksi Tuuva. Ja pelaa helppo. Näin, liikuta nopea Kammo, pyydä jo. Käänny. Siihenkin. Pääle tuu. Mene Lukki. Tarjoleva, tarjoleva. Etu keskellä. Jatka Tuuva, jatka. Hyvä Viljo. No niin, ja tuu pohja, tuu tänne päin, tuu tänne päin. Eki katoo vähän selkä. Noin. Eki toinen on. Eki, pohja helppo. Eki on. Mä. Ylös vaan! Jatka pelaamista! Epo jatkaa. Anton! Mulla on Kyylerpää ihan rupelle takaa. Päällä. Ei mitään levaa, ei mitään levaa. Nyt jatketaan vaan putista. Ja mukaan Sininen! Pitää jaksaa vielä! Jees! Pidä palloa, liikutaan! Ei oo siellä ketään! Ja helppo! Älä Viljo lähde karkuun, älä lähde karkuun. Hei, nyt tarvitaan se pelattavaksi aina joku. Tuuva jatko! Vielä! Tää oli perjantaina pelaamassa ja Helmer ei varmaan. Käänny! Pelaa Tatu! Hyvä, just näin. Yes. Pidä! Hyvä Lukki. On aika moni muu. Melkein aina kun niistä syöttössä. Eki ei sillä ole Näillä on niin kova prässi. Hei, Sininen pelataan! Muutama minuutti, kaikki jaksaa vielä! Pelit loppuu tähän, niin nyt voi vielä pelaa, hei! Tuo tulee huomenna. Hyvä Aleksi, Aini nosta lähemmäs tonne linjaa. Elmo pelaa! Hei! Tuuva! Jonkun pitää jäädä, että siinä on helppo syötön vaihtoehto. Nyt kaikki juos vaan linjaa pitkin pystyy. Ai pyydä Leva. Hei, pidä vähän aikaa palloa. Nyt mennään vaan surfata ees taas. Pidä! Eki pohjaa! Helppo! Hyvä tarjoa, ei tuu heti uus. Yes, pidä! Hyvä! Ja Leva, ihan leve Leva! Kierrätä, Aini Jaa, missä tilaa?
No just näin, pidetään Meillä. Loistavaa oli pojat. Hyvä hyökkäys, hei! Loistavaa, nyt vaan jatkuu heti! Kantto vielä, jatka vaan! Yes! Vielä Antto! Tarjoa Tuuva! Tarjoa jalka! Älä lähde karkuun! Älä lähde karkuun! Kaikki menee karkuun! Noniin! Ja mukaan! Sininen mukaan! Kaitsiu! Voidaanko vaihtaa samalla? Voidaanko vaihtaa? Elmo vaihtoo! Elmo! Vaihtoo! Onni toppari! Onni! Keski. Niin, eikä Akseli ja Pekin välillä. Akseli ja Pekin välillä. Tulee niitä pelaajia lisää. Alves, Antto liikkeitä! Aluksi Iisekin piti olla. Oli hyvä haittaa. Niin, että tulee joku 5 joukkoa. Aleksi, tuu vähän niin taas lähemmäs. Älä jää niin kauas. Tuu vaan reippaasti. Jatka Vili, jatka! Hyvä Juho! Hyvä oli! Ei mitään levaa! Tilasta se Oukkeli koko. Tuuva! Paine! Leva, niin! Katso Eki! Vähän alle puolella. Juho ja Oukkeli. Katsokaa Eki! Kuuma liikuta! Pois sieltä! Hei Viljo, tee enemmän tilaa! Eki keskellä! Eki toinen! Eki! Ei oo kukaan pohjalla. Näin, kukaan jäänyt nyt pohjalla. Jotain se tekapuolella oli ihan hyvä. Leva, tiputa. Viljo tiputtaa kanssa. Tiputa. Ja nyt vaan sinne ahtaalle. Eki on!
Älä. Et toinen. Eki, on. Eki. Mut kuitenkin nyt ne voi. No niin, rauhoittukaa jätket taas. Hei, Pauli Minsa ja Elena Sininen pelata loppuun kovaa! Eetu oli huono peliasento. Vielä jaksaa, ei oo paljon! No edetä, kunhan vaan löytyy vaihtoehtoja. Ei mitään uutta vaan. Aini, ota pohja. No niin, jes, ja tarjo. Pelatee vielä! Eki toinen puoli. Eki laita nyt vaan. Hyvä Peetu, loistavaa! Noin! Akseli mukaan! Sihanto, pallo messiä mennään! Antto lähti, kun se käteen! Aleksi, ei tarvii mennä niin kauas. Tuu vaan lähemmäs. Miksi se tänne roskiin? Tämä on sisällä. Mene vaan! Ei voi vähän sittaa. Katsotaan, levaa harvittaa. Ei siitä varmaan tukkusan toinen. No niin, nyt se ehkä vähän kerran. Joo, ei. Okei, hei! Minuutti jälleen tehdään tilanne! Nyt teette maali. Nosta vaan! No sinne voi mennäkin joku! Tää loppuu ihan kohta. Me Halves, me kärkeen seiso sanoo Antonille tulee siihen. Anton! Vaiha Halvestin kanssa paikkaa! Kaudet! Yes, mennään! Tattu, nosta vaan ylös. Oh. Hyvä ole! Oi, pojat, hei! Lateenikset seurannut loppuun asti!
On meillä vielä mahdollista. On, aina on mahdollisuus. Voitetaanko? Semmoista se. Joo, kiitos tästä. No niin. Onneksi olkoon. Oli 3.